Urheilu Räikkönen nosti omaa häntäänsä, riittääkö äänestyksen voittoon, muistatteko sen päivän, kun tuotin pettymyks julkaistu 13.1.2022, päivitetty 13.1. 21.27 Kimi Räikkösen https://www.hs.fi/haku/haulla/QR=KimiRAIKKOSENF1 kauteen mahtui monia pettymyksiä, mutta muutama valonpilkahduskin. Ferrari-kuljettaja jäi MM-pisteissä neljänneksi ja hävisi toiseksi sijoittuneelle tallikaverilleen Sebastian Vettelille. Töps lievästi pettynyt hymiö www.hs.fi/haku/haulla/QR=Sebastian Vettelille peräti 1-1-2 pistettä. Maailmanmestaruutta juhlinut Mercedeksen Lewis Hamilton https://www.hs.fi/haku/haulla/QR=Lewis Hamilton keräsi 148 pistettä Räikköstä enemmän. Yksi kauden mieleenpainuvimmista hetkistä nähtiin Espanjan osakilpailussa 14. toukokuuta. Räikkönen kolhi autonsa jo avauskierroksella ajokelvottomaan kuntoon ja joutui keskeyttämään. Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy. Tämä sai katsomossa kisaa seuranneen 6-vuotiaan Thomas Danelin https://www.hs.fi/haku/haulla/QR=Thomas Danelin pillahtamaan itkuun, joka kuitenkin vaihtui leveäksi hymyksi, kun Ferrari kutsui pojan tallin varikkotiloihin tapaamaan. Räikköstä. Nyt Kimin ja Thomasin kohtaaminen on ehdolla Laureuksen vuoden URHEILUHETKESI https://mylaureus.com/ ja Räikkönen muistutti asiasta Instagram-tilillään. Muistatteko päivän, kun tuotin tälle pikkupojalle pettymyksen ja yllätin hänet myös? Räikkönen liittyi Instagramiin 28. joulukuuta, ja toistaiseksi julkaisuja on 8. Edellisessä julkaisussa 11. tammikuuta hän ilmoitti osaavansa selfiekuvan ottamisen. Hanki rajaton lukuoikeus, kirjaudu sisään, hyödynnä maksuton tutustumistilaus, niin pääset lukemaan rajoituksetta tämän ja muita kiinnostavia artikkeleita.